Nyt kun sain huomionne, haluan kertoa teille muutaman sanan Speksistä. Speksi on interaktiivista opiskelijateatteria, jolla on pitkät perinteet suomalaisessa opiskelijakulttuurissa. Jokainen show perustuu yleisön aktiiviseen osallistumiseen. Missä tahansa vaiheessa esitystä, kuka tahansa yleisöstä voi huutaa OMSTART. Tällöin esiintyjien on improvisoitava jotain täysin uutta mukaan kohtaukseen. OMSTARTin mukana voi antaa myös lisämääreitä, kuten esimerkiksi OMSTART ruotsiksi. Tällöin kohtaus on improvisoitava uudestaan ruotsiksi. OMSTART ruotsiksi! Heissan! Me tulemme kaupungista, jossa speksikulttuuri on saavuttanut varsin merkittävät mittasuhteet. Me siis tulemme Suomen Turusta. Tänäkin vuonna Turun kauppakorkeakoulun Speksi kerää yli 1000-päisen yleisön 4 eri opiskelijakaupungissa. OMSTART varustelleka! We are known for our original style of doing things. And not for nothing. Tänäkin vuonna Tuky-Speksi on tekemässä yli 70 ihmistä. Varustelleko? Teillä on huikea määrä rekvisiitaksi kelpaavaa materiaalia. Me ollaan käytetty sitä ennenkin. Tuky-Speksi on täynnä saumatonta yhteistyötä. Nyt Jarkko***en Puomin kanssa. Sivaltavaa huumoria. Ja armotonta heittäytymistä! Mutta meiltä puuttuu jotain. Nimittäin pientä potkua. Varustelleka. We need you. Ja by the way, jos hyppäätte kelkkaan, me tarjotaan teille näkyvyyttä ja eturivin paikat näytöksestä.